cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up. Tervetuloa uuden videopariin. Mä siirsin ton kyseisen pöydän tuolta tänne keittiötilaan. Tää no, on niin paljon tämmöstä ylimääräistä tilaa, mitä ei tule käytettyä. Tää tulee vaan keitetty kahvit, käytetty mikro, jääkaappiin, niin tää on niinku hukkatilaa käytännössä, niin siirsin pöydän tähän. Jos mä tuossa pöydällä jotain teen, niin mä teen sitten noita valonmuutosjuttuja. Sitä pystyy tekemään tuossa. Sitten tää kyseinen tila, niin siihen tulee sitten rengaskoneen. Tilasi rengaskoneen, tasapainotuskoneen, 200 litrasen kompuran. Niin ne saa sitten kätevästi tähän. Tää on tässä lähellä nosturia, niin ne tulee sitten tuohon. Saa jatkossa sitten tehtyä noi rengastyöt itse näihin myyntiautoihin, omiin autoihin. Niin onpahan sitten työkalut siihen. Katsotaan ne sitten kun saapuu, niin laitetaan tuohon paikalleen. Samalla tilasin myös Vikakoodin lukulaitteen, eli pääsee näihin Japski-autoihin käsiksi ja sitten myös euroautoihin, niin jatkossa pystyy sitten koodikin tsekkaamaan, jos on jotain vikaa vaikka autossa. Päivä onkin vierähtänyt tänään suhteellisen nopeasti. Mä lähden tästä ihan kohta puoleen hakemaan paketin. Mä tilasin eilen leuanvetotangon tänne mun duunipaikalle, niin pääsen jatkossa taas tekemään leukoa. Ollut taas pitkä tauko kaikesta tosta tekemisestä. Kiva saada mun oma tanko tohon, niin pystyis aina välillä tekemään niitäkin. Tanko olisi ajatus saada about tohon kohtaa seinää sitten kiinni. Tossa sitten paljon hyviä tilaa, niin jos tarvii tehdä tai niinku palomiesleukoin, niin sitten ei ole heti katto vastassa. Sain tänään tuosta manuaali Legacystä tehty sitten kaupat alustavasti ja asiakas tulisi ensi viikon loppuna vasta vaihtelemaan sitten. Tää kyseinen markki, siitä tehtiin kans kaupat. Se on myyty. Talvea kohti tässä kovasti nyt mennään. Noit pakkaspäiviä nyt ollut tossa, että en fiilaa yhtään. Vilkastaas nopee tänne. Joo, eli täällä on nyt muutamat autot säilytyksessä. Eli nämä kolme nyt jää talvisäilytykseen, ne oli mulla sovittu tähän. Ja sitten Star Fair Lady, tässä Civic. Pussitettu Aristo tuli myyntiriviin. Sekin on tänne tuotu tänne hallipuolelle ja tohon saadaan vielä kolme autoa, sitten tänne vielä täytellä. Ja pihalla totta kai on myös lisätilaa. Nyt on tilaa ja jos on auto myyntiin vaille, niin heitä mulle viestiä, niin katsotaan lähemmin speksit ja kuvia. Nyt on mahdollisuus ottaa tänne riviin autoihin. On kyllä mukavaa, kun on saanut homma rullaamaan ja täyttelemään nyt tätä tilaa. Koitetaan saada 4 hyödynnettyä. Kohta tässä just kotona päästän Inkan ja Benkun sitten samalla ovenavauksella. Ne lähtee Hyvinkäälle parturiin. Eli Benkku käy parturissa ja mä jään sitten Bellan kanssa kotiin. Syyslomanoilla muksuilla, niin Inka on ollut vähän kotona niiden kanssa. Jätän auto käyntiin, pääsee sitten saman tien lähteä tällä. Moi! Mitä mä Mitsu on vaan? Sä saat tosta allua vaan. Noin Benkku. Moi, tulee sulle fresh tukka sitten? Ei se oo tässä edes. Eikö? Ei. Oh, ja sit se. Ei. Ei kun auto käynnissä pihalla. Kiitos. Uusi päivä lähtenyt käyntiin, mä aloitin jo mun päivän täällä ja oli ajatus, että seuraavaksi lähden pikkuhiljaa laittaa tankoa tuohon seinälle, mutta tosta kuski soitti, tosiaan rengaskoneet olisi nyt tulos 10 minuutin päästä. Eläkmaalta edellä tilaus tulemaan ja nyt sitten tänään perillä, aika nopeeta. Otetaan ne tosta sitten sisälle ja haetaan niille sitten paikkaa tosta. Siinähän nyt olisikin paketti ja tossa 200 litrainen kompura, tasapainotuskone ja rengaskone. Nää mä lähden purkaa tuot paketeista ja haen tonne paikolleen. Eli tasapainotuskoneeksi valikoituu tämmönen Tuhan TT260. Sitten rengaskone on myös tuhan valmistamaa, niin otetaan se rengaskone tähän ja sitten hahmotellaan tällä vähän niin kuin paikkaa siihen.
kompurakin on aika iso, niin tota, koittaa sille saada fiksu paikka kans sitten tuolta. Koneeks tosiaan tuli sitten tuhanto TR360. Nää sitten tässä jossain kohti asennella valmiiksi, eli kaikki palikat laittaa kiinni. Täällä tota, vielä noita ja sitten Redatsin tota, kompura tuli tähän. Näissä on oma hommansa, nämä mä teen sitten myöhemmin paremmalla ajalla. Laitoin äsken tuosta ton leuanvetotangon tuohon seinälle. Nyt se on siinä korkeudessa, että itse kun roikkuu, niin tota, jalat on ilmassa. Ei tarvitse pitää jalkoja koukussa. Kyllä se palomies vielä lähtee, vaikka ei ole niin kuin oikeasti pitkään aikaa nyt treenannut ollenkaan leuanvetoikaan. Tuli tästä välitysmyyntiin tämmönen Toyota Mark 2 Blitti. Tää on yksi itse GT-koneella, eli ahdettu peli on ja oikein siisti ja tyylikäs kokonaisuus. Ai, tää on magee. Tätä valmistellaan sitten myyntiriviin. Sitten ihan just tulee yksi manuaali Legacy tähän kans välitysmyyntiin ja Inka tulee sitten treenien jälkeen näitä puunaamaan ja mä huomenna sitten tarkastan nämä autot. Joo, eli silloin ensimmäisen kuukauden aikana myin tämmösen ykköskoppasen Mark X:n, jos muistatte. Ja kyseisen Marki Broidille meni tää kakkoskoppanen Mark X. Kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Erittäin tyylikäs peli. Onneksi itse pääsi siitä autokuumeesta sitten loppujen lopuksi ohi. Oli ton auton takia kyllä aikamoinen kuume. Tota, halusin ton kyllä kovasti omaan omistukseen. Mutta tota, se löysi uuden omistajan ja tota, varmasti meni hyvää talouteen. Tässä ei ole nyt moneen päivään oikein mitään videoa otettu. Mulla on pieni flunssakin ollut tossa päällä ja ääni on vähän lähtenyt. Syyslomaviikko on ohi, Inkaa takaisin töissä. Laitoin se eka kertaa nyt vaihtamaan vanteet. Talvivanteet tohon Alphardin alle. Me tosiaan nyt aloitettiin tuolta Japanin päästä huutamaan autoin. Eli ensimmäiset yksilöt on sieltä laitettu tulemaan ja pari toimeksiantoa mulla kans tällä hetkellä. Eli etetään asiakkaille toiveiden mukainen auto tietyllä spekseillä. Niin tota, pari semmoista tuli tossa sopivasti ja ei tossa oikeastaan nyt vaan odotella ja katsoa milloin niitä autoja sitten tulee tänne. Silleen tasaiseen tahtiin yrittää ottaa mahdollisuuksien mukaan sieltä Japanista niitä uusia autoja. Eli toimeksiantona järjestyy myös Japanista asiakkaille tietyn mukaisilla kriteereillä, tietyllä budjetilla. Ja siihen lähdetään niinku tavoittelemaan. Sekin vaihtoehto sitten on, jos ei niinku suoraan varastosta löydy sopivaa autoa. Mutta siinä menee taas oma aikansa, että ainakin se 3 kuukauteen kannattaa varata sitten aikaa, kun se auto saapuu tänne Suomeen. Ja sitten totta kai Suomen päässä kaikki hommat, mitä siihen joutuu tekemään ja mitä on niinku sovittu. Mutta tota, järjestyy sitten kyllä nekin hommat. Rengaskoneiden osalta on ihan hyvällä mallilla. Ne on niputettu, paitsi näitä paineilmalinjoja ei ole vielä vedetty. Mä tarviin tänne taakse semmosen 90-asteisen liittimen, että mä saan sitten ton letkuseen kiinni, koska tässä on nyt nää apuvarret, niin tota, siihen tarvii semmosen. Sitä ei lähikaupassa nyt ollu. Sitten kun ne on hommattu, niin saa sitten testattua näitä, mutta tässä ne aika lailla on hahmotettu, että miten ne tulee tuohon paikalle. Ja jos te haluatte nähdä jatkossa, että mitä autoja Japanista tulee, niin mä päivitän jossain vaiheessa tänne Instagramin puolelle tonne kohokohtiin, eli BM-myynti Instagramin puolet löytyy, niin sinne mä laitan sitten saapuvat autot -osion ja sieltä pääsee sitten katsomaan, että mitä sieltä on oikein tulossa. Tosiaan alkuun nyt on aika vähäistä se, että mitä sieltä niinku tulee, mutta tota, jos sieltä joku yksilö löytyy, niin voi olla sitten yhteydessä, jos kiinnostaa lähemmin speksit ja kuvat, niin tota, tsekataan. TikTokin puolelle tulee tehty kans videoita, että voitte ottaa sieltä kans haltuun, jos haluatte nähdä sitä sisältöä, mitä sinne tehdään. Ja tota, me lähdetään nyt Inkakaan lauantaina käymään Virossa. Ollaan yksi yö siellä. Et tota, lauantaina on liike suljettu. Eli tota, täällä ei ole paikan päällä ketään.
voi olla yhteydessä, niin voidaan sitten sopia muina aikoina, esimerkiksi sunnuntai-illalla. Ja jos haluatte sieltä Virosta jotain videoa, niin laittakaa kommenttiin, niin sitten tietää, että kiinnostaako ketään nähdä mitään sisältöä sieltä. Mutta tämä video on aika lailla pulkas. Nyt mä kiitän, kun katsoit video. Tykkää videosta, jos tykkäsit, kommenttia kommenttikenttää ja kanavatilaskoja, jos pahitteeksi. Nähdään taas viikon päästä uudestaan. Se on moi!